Eli tänä iltana taustaa Suometsistä, turvemaiden tuhkalannoituksesta ja hiilitaseesta ja sitten soiden ennallistamisesta on aiheita. Ja taustatuksena Suometsien merkityksestä meidän tälle puuntuotannolle ja metsäalalle, niin siellähän on suometsiä meillä noin 50 vuotta sitten ojitettu runsaasti ja sinne on kehittynyt nyt sitten merkittävä puuntuotannollinen varanto ja itse asiassa meillä on metsätalousmaan suota tuommoinen 8,7 miljoonaa hehtaaria ja siitä on ojitettu 4,7 miljoonaa hehtaaria. Ja jos ajatellaan sitten tämmöisiä karuja rämeitä ja rehviä korpia, niin rämeitä on siitä 3,2 miljoonaa hehtaaria ja korpia 1,5 miljoonaa hehtaaria. Eli meillä on noin 25% tämmöisiä ojitetusta suometsistä tämmöisiä viljavia reheviä korpia, mustikkaturvekankaita, ruohoturvekankaita. Palataan näihin myöhemmin tässä vielä, että millä tavalla nämä on erityisesti merkityksellisiä. Eli puun tuotannosta noin 25% niin on turvemaalta, joka on myös merkittävä prosenttiluku. Eli kun on tehty niitä ojituksia, niin meillä on nyt eri maakunnissa niin merkittävä määrä nyt sitten puustosta niin siinä vaiheessa, että ne on tulossa uudistuskypsiksi metsiksi. Siellä on myös uudistuskypsiä metsiä ja sitten lähivuosikymmeninä niin tulossa sitten uudistuskypsiksi. Eli nyt sitten siinä uudistamisvaiheessa niin on niitä päätöksiä tehtävissä sitten, että millä tavalla sitä metsää käsitellään. Ja tässä on sitten jakaumaa näistä maakuntien suometsissä olevista kehitysluokista ja tuommoinen vaaleanvihreä viittaa tämmöiseen uudiskypsissä metsään ja tämmöinen tummemman vihreä sitten tämmöiseen varttuneeseen kasvatusmetsään. Pohjois-Savossakin on merkittävä palkki tätä varttunutta kasvatusmetsää siellä, josta on tulossa sitten uudistuskypsää metsää aikanaan. No nyt sitten meillä on, Suomi on sitoutunut kansainvälisiin ilmastotavoitteisiin, meillä on kansallisia ilmastotavoitteita ja meillä on sitten tämä turve sillä tavalla merkityksellinen, että siellä on merkittävä osa meidän maaperän hiilivarastosta sitoutuneena siihen turpeeseen. Eli jos meillä on ja kun meillä on puuston biomassassa noin 842 miljoonaa tonnia hiiltä ja kangasmetsien maaperässä 960 miljoonaa tonnia hiiltä, niin soiden turpeeseen on sitoutunut tuommoinen 5600 miljoonaa tonnia hiiltä. Ja samalla sitten tämä turve, niin tämä on kivennäismaata niin heikompi ravinteiden pidättäjä, eli huuhtoutumisriskit, turpeen maatumisen johdosta hiilidioksidin vapautumisriskit, niin ne on moninkertaiset kivennäismaahan verrattuna. Eli tässä suometsien ympärillä niin on tämmöisiä erilaisia näkökulmia. On ilmastollinen näkökulma, miten saadaan turpeessa oleva hiili sidottua, pidettyä siellä turpeessa ja että se ei vapaudu siitä kasvihuonekaasuksi. Ja tämän lisäksi myös muut kasvihuonekaasut, joita siellä sitten suometsistä voi vapautua, niin on metaani ja dityyppioksidi. Mitenkä saadaan näitä hallittua? Olennaista tässä on tämä veden pinnan korkeuden säätely. Ympäristönäkökulma, eli mitenkä saadaan sitten vesistökuormituksia hallittua, voidaan ojituksia tehdä liian tehokkaasti tai sitten liian tehottomasti, jolloin molemmissa tilanteissa voi olla sitten vesistökuormitusriski olemassa. Miten suoekosysteemiä voidaan turvata ja vielä tuosta vesistökuormituksesta, että meillä on olemassa niin vesien suojelumenetelmiä, joilla voidaan vesien huuhtoutumia minimoida. Meillä on peitteisen metsäkasvatuksen hyödyntämistä
Ja kaikessa tässä niin edellytyksenä on, että meillä on huolellinen suunnittelu sitten, kun toimitaan Suomessa, niin voidaan minimoida näitä riskejä. Ja tähän vielä se näkökulma, eli meillä on merkittävä puuvaranto siellä ja sitten tämmöisessä kokonaiskestävässä suometsänhoidossa niin voidaan ottaa huomioon nämä kaikki eri näkökulmat ja toteuttaa puun tuotantoa ja puun korjuuta ilmasto- ja ympäristön näkökulmat huomioida. Nyt kun suometsästä puhutaan, niin sehän on itse asiassa niin laaja kirjo erilaisia suotyyppejä ja raviteisuustasoja, eli ihan tämmöisistä rehevistä ruohoturvekankaista, jossa ruohoja ja heiniä kasvaa. Ja siitä sitten, kun mennään karumpaan päin, niin se ruohojen ja heinien osuus vähenee ja varpujen osuus lisääntyy. Ja sitten kun ollaan täällä varputurvekankaalla, niin siellä sitten muuttuu tämmöinen korpikuusikko, niin se onkin muuttunut sitten rämemänniköksi ja siellä on sitten suopursua, juolukkaa esimerkiksi siellä kasvillisuudessa. Ja on sillä tavalla hyvin erilainen tilanne, vaikka puhutaan suometsistä, niin että puhutaanko tämmöistä karuista rämeistä vai rehevistä korvista. Eli meillä on tämmöinen kasvupaikkatyyppi luokitus ja suotyypitys, jolla sitten kuvataan sitten ravinteisuustasoa ja sitä suotyyppiä, mikä siellä on. Ja nämä ravinteisuustasot viittavat siihen puun tuotoskykyyn. Ja siellä on lähtökohtana se tilanne, että onko ollut se avosuo, paksuturpeinen lähtökohtainen tilanne, josta ojittamalla on saatu aikaiseksi puustoinen suometsä, vai onko siellä ollut tämmöinen aito korpi tai räme. Ja nämä on sitten ohutturpeisempia tämmöiset ykköstyypin suometsät. Ja nyt kun on suometsä ojitettu, niin tämä tarkoittaa sitten sitä, että se tuo pohjaveden pinnan taso, mikä tuossa kuvassa näkyy, niin se on laskenut alemmas. Ja nyt sitten tämä aiheuttaa sen, että tästä tämä lilanuoli tuossa tuo hiilidioksidi, anteeksi, tuo harmaa nuoli, tuo hiilidioksidi, niin siellä turpeessa oleva hiili, niin se lähtee hajoamaan ja siitä vapautuu sitten hiilidioksidia ilmakehään. Ja täällä tämä ruskealla oleva hapeton kerros siellä, niin siellä sitten tapahtuu tämmössä hapettomassa tilassa olevaa hajoamista ja sieltä vapautuu metaania. Ja nyt sitten tämä hapellinen turvekerros niin sitoo sitä metaania niin, että sitä ei vapaudu ilmakehään, kun sitä on siinä riittävästi. Elikkä nyt sitten tästä päästään tähän tilanteeseen, että tämmöiset karut ojitusalueet, karut rämeet, niin siellä tämä turve on hiilen nielu, mutta sitten tämmöisillä rehevillä kasvupaikoilla niin turve on hiilen lähde. Eli nielu tarkoittaa sitä, että se turve sitoo hiiltä ilmakehästä ja sitten kun sitä hiiltä vapautuu tuosta hiilidioksidin ilmakehää enemmän kuin siihen sitoutuu, niin silloin tämä maaperä on lähde. Eli sieltä vapautuu sitä hiilidioksidia. Mutta kun tähän otetaan tämä puusto mukaan tähän tarkasteluun, niin tuolta puustohan yhteyttämällä sitoo hiilidioksidia ilmakehästä ja sitten sitoo sitä hiiltä puustoon ja maajuurien kautta maaperään. Ja sitten puustosta tippuu kariketta ja tämä lisää myös tätä maaperän hiiltä. Elikkä tämmöistä viljavilta suometsistä niin vapautuu hiilidioksidia enemmän kuin sinne sitoutuu, mutta sitten kun otetaan tämä puusto mukaan tarkasteluun, niin tämä suometsä on kaiken kaikkiaan hiilinielu, eli puusto sitoo enemmän hiiltä kuin mitä maaperästä vapautuu. Ja tätä vedenpinnan korkeutta, niin tuosta tullaan seuraavassa kuvassa vielä tarkemmin siihen, mutta tätä pystytään tosiaankin tällä sitten säätelemään tätä vedenpinnan korkeutta, niin ojituksella, eli jos se on liian korkealla, niin voidaan sitten laskea sitä vedenpinnan korkeutta peitteisellä metsäkasvatuksella, jossa sitten haiduttava puusto laskee sitä vedenpinnan tasoa,
ja tuhkalannoituksella voidaan vahvistaa sitä puuston kasvua, jolloin se haihduttaa enemmän vettä sieltä maaperästä. Ja tuosta vedenpinnan korkeudesta, niin tässä tämmöinen havainnollistava kuva, eli nyt jos meillä se vedenpinnan korkeus keskikesällä turpeen pinnasta mitattuna on tuolla on liian syvällä, eli tuolla 60-80 senttimetriä, niin silloin tämä turve hajoaa, maatuu ja siitä vapautuu hiilidioksidia ilmakehään. Ja sitten tuo äärimmäinen oikea kuva, niin sitten viljavilla soilla, niin myös dityyppioksidi on tämmöinen kasvihuonekaasu, joka on vielä haitallisempi kasvihuonekaasu kuin hiilidioksidi, niin sitä voi myös vapautua. Ja toinen kuva oikealta, jos meillä vedenpinta taas on liian korkealla, eli ojitus on ollut liian heikko, haiduttava puusto liian vähän, ilmastonmuutoksen mukana tuoma sateisuuden äärevöityminen voi vaikuttaa tilanteeseen, niin silloin on sitä hapeton kerros sitä turvetta, niin on lähellä maanpintaa ja tämä hapellinen turve ei suodata kaikkea sieltä hapettomassa tilassa orgaanisen aineen hajoamisesta vapautuvaa metaania, vaan silloin tästä turpeesta vapautuu metaania ilmakehään, joka on vajaa 30 kertaa haitallisempi kasvihuonekaasu kuin hiilidioksidi. Eli optimaalinen vedenpinnan taso olisi keskikesällä mitattuna tuosta turpeen pinnasta niin 3-40 senttimetriä. Niin siinä tilanteessa niin hiilidioksidipäästöt olisi maltilliset ja metaanipäästöjä ei olisi. Eli tällä tavalla tällä vedenpinnan korkeudella on merkitystä näihin kasvihuonekaasupäästöihin. Ja tämä tunnetaan varsin hyvin tämä tilanne, että tämmöinen tilanne on tämä vedenpinnan vaikutus tähän kasvihuonekaasutaseeseen sitten tässä turvemaametsien maaperässä. No sitten toinen on tämä ympäristönäkökulma, eli tämä vedenpinnan korkeuden vaikutus sitten näihin ravinnehuuhtoutumiin. Ja tämä myös tunnetaan, että kun pohjavedenpinnan taso siihen maanpintaan nähden nousee ylemmäs, niin tällöin ravinteiden huuhtoutumisriskit kasvavat. Ja siellä on fosforia, typpeä ja sitten tämmöistä orgaanisessa muodossa olevaa hiiltä. Ja kaikista suurimmat huuhtoutumariskit on sitten näiltä viljavilta korpikuusikoilta, eli viljavilta turvemailta, just näitä korpikuusikoita, ruohoturvekangas, mustikkaturvekangas. No, monimuotoisuusteema muistetaan huomioida myös suometsissä. Eli kun metsän käsittelytoimenpiteitä toteutetaan suometsissä, niin monimuotoisuuden turvaaminen on myös ilmastokestävyyden kannalta tärkeää ja sitten lajien turvaamisen kannalta tärkeää. Ja meillä on Metsäkeskuksen verkkosivujen talousmetsien luonnonhoito-osiossa kuvattu näitä eri menetelmiä, joilla voi monimuotoisuutta turvata talousmetsissä. Siinä kuvassa näkyy näitä tekopökkelöitä, jotka tarjoavat monille eri eliölajeille elämismahdollisuuksia ja siellä on kosteusolot vaihtelee sitten tuossa rungon eri korkeusvaiheissa ja se tarjoaa sitten monelle eri eliölajille pesäpaikka ja ravintoa. Ja tämmöinen monipuolinen lajisto, niin se tosiaankin vahvistaa metsän ilmastokestävyyttä ja auttaa metsää sopeutumaan muuttuviin ilmasto-olosuhteisiin. No, tuhkalannoituksesta oli aiemmin mainittu tuossa, että sillä voidaan myös säädellä tätä pohjaveden pinnan tasoa sillä tavalla, että kun sitä puustolla on parempi kasvu, niin sitten se haihduttaa enemmän sitä kosteutta. No, tässä on vielä muita näitä tuhkalannoituksen myönteisiä vaikutuksia, eli sillä voidaan lisätä kasvua ja sitä kautta metsien hiilensidontaa. Ja
lisääntynyt puuston kasvu lisää kariketuotantoa, eli puusta tippuu kuorenkappaleita, neulasia, käpyjä, ja se lisää maaperän hiilivarastoa. Ja kun puuston kasvu lisää sitä haihdutusta, niin tällöin myös ojitustarve vähenee. Ja kun juuristo vahvistuu lannoituksen myötä, niin siten myös maaperän kantavuus paranee, ja tämän myötä sitten korjuu vauriot siellä juuristossa, niin se riski pienenee, koska kantavuus on Suometsässä parempi. Ja tuhkalannoituksella niin saadaan tämä tuhka sitten hyötykäyttöön ja on osa tätä kiertotaloutta. No, tuhkalannoituksella on myös sitten hiilidioksidipäästöjä lisääviä vaikutuksia, eli se lisää sitten tätä mikrobitoimintaa siinä maaperässä ja hajotustoiminta vilkastuu sen turpeen osalta, jolloin sitten sitä maaperästä vapautuu sitten hiilidioksidia enemmän kuin ennen lannoitusta. Katsotaan kohta tarkemmin sitten, minkälaiset vertailut sitten on sen puuston lisääntyneen kasvu ja sen maaperän hiilidioksidipäästön osalta. Eli tuhkalannoitus on yksi keino lisätä sitten puuston kasvua suometsissä ja myös suometsien hiilinieluja voidaan kasvattaa sinne pitämällä niin kuin suometset runsaspuustoisina ja sitten vielä sitten antamalla kasvun lisää tällä tuhkalannoituksella. Eli tämä tuhkalannoitus niin vaikutus on meillä on suometsissä niin ravinnepuutoksia usein, niin tämä tuhka antaa sitten niitä puun tarvitsemia ravinteita ja voimistaa tätä kasvua, eli se vähentää happamuutta. Ja tämä lannoituksen vaikutus, niin nämä näkyvät sitten muutaman vuoden viiveellä, eli ihan ensimmäisenä vuonna ei vielä erota sitten, että onko lannoitettu vai ei. Muutaman vuoden kuluessa niin siellä alkaa kasvillisuudessa tapahtua kehitystä, sinne syntyy uutta ruoho- ja heinälajistoa ja sitten se kasvu rupeaa siinä puustossa näkymään. Ja tällä tuhkalannoituksella saavutetaan hyvin pitkäkestoisia vaikutuksia. Siellä on hitaasti liukenevia, niin kuin fosfori liukenee hitaasti, niin se sieltä niin ne vaikutusajat on hyvin pitkiä, 30-40 vuotta. Ja tässä on sitten näiden ravinteisuuden mukaisesti, niin minkälaisia kasvun lisäyksiä on todettu sitten näillä kenttäkokeilla sitten näissä eri suometsissä, eli tämmöisillä se kasvun lisä on sitä parempi, mitä enemmän siinä maaperässä on typpeä ja mitä maatuneempaa se on se turve. Eli just näissä rehevillä paksuturpeisilla suometsissä, niin kasvun lisäys on ollut 2-6 kuutiometriä per hehtaari per vuosi. Ja niukkatyyppiset suot, sitten varpu-turvekangas, puulukka-turvekangas ykkönen, niin siellä on kasvun lisäystä 1-3 mottia per hehtaari vuosi. Mut sitten kun mennään tänne vielä karummille, ihan varpu-turvekankaalle ja näin, niin lannoituksesta ei juuri ole hyötyä. Kasvun lisä on 1,5 mottia 0,9 mottia per hehtaari per vuosi. Sitten eli tämä typen määrä on tässä olennainen tässä tuhkalannoituksen vaikutuksessa siihen kasvun lisään, ja sitä typpeä on sitten näillä rehevimmillä ojitusalueilla. Ja sitten kun tarkastellaan tätä hintatasoa, niin helikopterilevityksenä hintataso tuhkalannoituksella on noin 400-500 euroa hehtaaria kohden, ja sitten tämmöisenä maalevityksenä noin 100 euroa per hehtaari vähemmän. Ja nythän tätä tuhkalannoitukseen saapi tätä Kemera-tukea,
joka on 30% kokonaiskustannuksista. Ja tällä hetkellä meillä Suomessa niin tuhkalannoituksia tehdään noin 10 000 hehtaaria vuosittain. Tässä olisi merkittäviä lisäysmahdollisuuksia, eli sopivia lannoituskohteita löytyisi meiltä Suomesta niin kuusinkertainen määrä, eli tällä tuhkalannoituksella voitaisiin sitten tämä tuhka saada hyötykäyttöön ja sitten lisättyä metsien hiilensidontaa ja puun tuotantoa. No sitten minkälaiset kohteet ne olisi niitä sopivimpia kohteita, niin silloin lavaikutus on kaikista suurinta, kun metsä on tässä kasvun vaiheessa nuorissa kasvatusmetsissä, varttuneissa kasvatusmetsissä, eli saadaan vielä sitä kasvun lisää ennen sitä vaihetta, kun se tulee uudiskypsäksi, ja siinä sitten välissä niin mahdollisesti niin toinen harvennus ennen uudistuskypsyysvaihetta. Ja niin kuin tuossa jo todettiin, niin nämä runsastyyppiset kasvupaikat, mustikkaturve, kangaspulkkaturve, kangaskakkoset, molemmissa männiköt, kuusikot. Ja sitten jos siellä on vielä todettua tämmöistä ravinne-epätasapainoa, niin tällä tuhkalannoituksella voidaan korjata sitten näitä ravinne-epätasapainosta johtuvia kasvuhäiriöitä. Eli fosforin puutos näkyy tyypillisesti tämmöisenä mäntyjen neulasten kaljuuntumisena ja neulasten puutteena ja oksien mutkaisuutena ja sitten kaliumin puute sitten niiden aliskasvuskuusien neulasten kellastumisena. Jos on boorin puutosta, niin silloin se latva pensastuu ja se ei tahdo löytää sitten siitä oikein sitä vuosikasvainta ja sitä latvaa, vaan se sitten vähän pensottuu se latva. Eli kemeratukiehtoihin niin todetaan, että siellä on sitten tämmöisiä kasvuhäiriöitä niin esimerkiksi havaitsemalla. Toinen vaihto on sitten on tehdä ravinneanalyysi. Ja jos kangasmaita ajatellaan, niin koska tuhkassa ei ole typpeä, niin koska se typpi vapautuu siinä palaamisprosessissa ilmakehään, niin ja sitten näillä kivennäismailla niin on nimenomaan tämä typen puute on se kasvua rajoittava tekijä, niin tuhkalannoituksen vaikutus puuston kasvu on kivennäismailla niin hyvin pieni. No sitten tästä tuhkalannoituksen hiilitasetarkastelusta tuossa viittasin, että palataan myöhemmin. Niin tässä on tämmöinen metsäntutkimuslaitoksen, eli nykyään luonnonvarakeskuksen tämmöinen kenttäkoe tuolta Muhokselta, että millä tavalla tämä tuhkalannoitus on vaikuttanut sitten puuston hiilensidonnan lisääntymiseen, mutta toisaalta myös sitten turpeen hiilen hajoamisen kiihtymiseen ja sieltä sitten tuleitten hiilidioksidipäästöjen lisääntymiseen. Niin tässä on käytetty koemielessä niin 5 tonnia hehtaarilla, joka on tämä vaaleansininen tolppa ja sitten tämmöinen koemielessä tämmöinen 15 tonnia hehtaaria. Niin kuin nähdään, niin tuo 15 tonnin ja 5 tonnin ero ei ole kovin suuri. Ja käytännössä meillä sitten tuhkaa levitetään suometsiin noin 3-4 tonniin hehtaari. Että tuo 5 tonni on niin kuin lähempänä sitä niin kuin käytännön levitysmääriä. Ja tässä tuhkalannoitus on lisännyt puuston hiilensidontaa noin 4 tonnia hehtaari. Ja maaperän hajotustoiminta on sitten lisääntynyt ja lisännyt maaperän hiilipäästöä 2 tonnia hehtaari. Eli tämä on lisännyt niin kuin enemmän puuston hiilensidontaa kuin maaperän hiilipäästöä. Ja tällä tavalla niin kuin lopputulos on myönteinen ilmaston kannalta.
No seuraavaksi mennään tähän ennallistamisasiaan, eli mikä ennallistamisessa on niin kuin on tavoitteena ja mikä tässä on tämä merkitys, niin meillä on ojituksilla tosiaankin saatu puun tuotantoa lisää, mutta tämä veden pinnan laskeminen alas on johtanut siis siihen, että siellä tätä turvetta hajoaa ja siitä vapautuu sitten ilmakehän hiilidioksidia. No, puusto huomioiden, niin suometsät on hiilinieluja, mutta ajatellen tätä maaperää, niin sieltä sitten vapautuu hiilidioksidia. Siitä on tullut niin kuin ojituksen seurauksena sitä maaperästä päästölähde. Ja nyt sitten meillä on mahdollisuus ennallistamalla suota, niin palauttaa sitä suota siihen kohti sitä luonnontilaa. Ja tällä vedenpinnan nostamisella voimme vähentää sitä turpeen hajoamista ja siitä vapautuvia hiilidioksidipäästöjä. Samalla suoelinympäristöjä palautetaan siihen luonnontilaisuuteen, mikä oli ennen ojitusta, ja turvataan suoluonnon monimuotoisuutta. Ja käytännössä näitä vaihtoehtoja niin on jättää ennallistumaan luontaisesti itsekseen, tiedostaen, että ravinteisuudesta riippuen, niin siellä edelleen se hiilen vapautuminen voi jatkua. Tai sitten me voimme nopeuttaa tätä ennallistumista erityisillä ennallistamistoimenpiteillä. Eli me voimme tukkia ojia, poistaa sitä vettä haihduttavaa puustoa osittain tai kokonaan. Ja sitten me voimme ohjata tätä vettä sitten näillä pintavalleilla, niin levittää sitä laajemmalle alueelle. Voimme tehdä kosteikkoja, jotka on sitten vesilinnuille merkityksellisiä. Ja tällä kaikella niin voimme nopeuttaa sitä suometsän palautumista siihen luonnontilaan, mikä se oli ennen ojitusta. Ja näihin ennallistamistöihin voi saada sitten myös niin kuin metsorahoitusta. Eli tämä on tämmöinen luonnonhoitotoimenpide. Ja tämmöisissä korpikohteissa, jossa tämä hiilen vapautuminen on voimakkainta, niin sinne sitä voidaan ajatella. Mutta tämmöiset niin kuin avosuot tai vähän puustoiset karut rämeet, niin nämä ei olisi niitä rahoitettavia kohteita. Ja jos tämmöisestä metsorahoituksesta on kiinnostunut, niin ja on itsellä mielessä tämmöinen kohde, niin voi ottaa yhteyttä sitten Metsäkeskuksen luonnonhoidon asiantuntijoihin. Heiltä saa sitten tarkempia lisätietoja. No, ennallistamisen vaikutuksesta. Tässä sitten onkin semmoinen tilanne, että tässä törmätään näiden ilmasto- ja ympäristöhyötyjen ristiriitaisuuksiin, kun tarkastellaan sitä ennallistamisen vaikutusta niin kuin eri aikaväleillä. Että kun on tehty tämmöinen suometsän ennallistamistoimenpide, jossa ojia on tukittu, niin siellä monimuotoisuus lähtee etenemään, eli kasvilajisto monipuolistuu ja se pohjaveden pinta nousee ja turpeen hajoaminen hidastuu. Mutta siellä on sitten toinen puoli, eli kun tämä alue vettyy, niin puuston kasvu heikkenee. Eli tämä vaikuttaa siihen. Ja nyt kun nämä kohteet, jossa tätä turpeen hajoamista eniten tapahtuu, niin se on näitä reheviä korpia, jotka on myös sitten, olisivat myös sitten puutuotannolle otollisimpia kohteita. Niin siellä sitten tämä kohonnut vedenpinta niin heikentää sitä puuston kasvumahdollisuuksia. Ja nyt kun se vedenpinta kohoaa, niin sitä
hapellista turvekerrosta, kun on siinä vähemmän siinä hapettoman turvekerroksen yläpuolella, niin sitten metaanipäästöt kasvavat ja lyhyellä aikavälillä. Ja sitten kun on ojia tukittu, niin sieltä sitten vettä vapautuu ja sieltä ravinnehuuhtouman riskit kasvavat ja sitten nämä vesistökuormitukset niin kuin lyhyellä aikavälillä sitten kasvavat. Eli tämän ennallistamisen tuottama ilmasto- ja ympäristöhyödyt, niin näitä niin kuin saavutetaan sillä pitemmällä aikavälillä. Eli se on tämä turpeen hajoamisen hidastuminen ja maaperän hiilipäästön muuttuminen pieneksi hiilinieluksi, eli se alkaa kääntyä tuota nieluksi se maaperä. Ja sitten aikanaan turpeen veden pidätys- ja suodatusominaisuudet palautuvat ja silloin tämä valumavesien laatu paranee näin niin kuin pitkällä aikavälillä. Mutta tämä metaanipäästö on sitten semmoinen, että kun siinä on paljon sitä hapellista kerrosta siinä turvekerroksen pinnassa, niin sehän pidättää sitä metaania, mutta sitten kun se vedenpinta nousee, niin se metaanipäästöt kasvavat kohti luonnontilaista suota, eli tämmöisellä luonnontilaisella suolla, niin sieltä sitten on tämmöinen pieni metaanipäästö niin kuin olemassa, se kuuluu siihen luonnontilaisen suon kasvihuonekaasujen tilanteessa. No sitten kun mietitään näitä kohdevalintoja, niin tämmöiset karut, heikkotuotoiset suot, niin nämä kannattaisi jättää rauhaa, eli sieltä ei niin vapaudu tätä hiiltä ojituksen seurauksenakaan ja maaperä voi olla jopa hiilinielu. Ja sitten tällä ojituksella, anteeksi, ennallistamisella, niin voidaan saada aikaan sitten näitä kiintoaineravinnehuuhtoutumia sitten sen ennallistamisen jälkeen. Eli vaihtoehto karujen soitten osalta niin on jättää ennallistumaan itsekseen, jolloin se hiilivarasto siellä säilyy tai jopa kasvaa. Ja tämä metaanipäästöjen kehittyminen, niin se etenee sitten hitaasti kasvaen. No sitten nämä viljavat, heikkotuottoiset suot, tapauskohtainen harkinta ja kohdevalinta. Täällä on, niissä on mahdollisuus vahvistaa sitten tätä turvemaaperän hiilinielua, eli vähentää turpeen hajoamista tällä ennallistamistoimenpiteellä. Ja mitä vähemmän sieltä sitten tätä metaania vapautuu, niin sitä hyödyllisempi se on tämä ennallistamistoimenpide ilmastollisesti. Eli sanoisin näin, että kun semmoinen viljava suo, jossa on esimerkiksi kasvuhäiriöitä, siellä on harvakasvuisia mäntyjä, neulasia harvassa ja kuusasta on havaittavissa ravinnepuutoksia ja hieskuivukin, jos kasvaa heikosti, niin siinä on semmoinen valinnan paikka, että mitä tavoitellaan ja mitä halutaan siinä toteuttaa, minkälaisia tavoitteita, että lähdetäänkö sitä kohdetta lannoittamaan, korjaamaan niitä ravinnepuutoksia, vahvistamaan puutuotantoa, tai sitten lähdetäänkö sitä palauttamaan kohti sitä luonnontilaisuutta. Ja tässä sitten kohteen ominaispiirteet, maanomistajan tavoitteet vaikuttaa. Ja lisäksi tästä ennallistamisesta, niin meillä on mahdollisuus odottaa uutta tutkimustietoa ja uutta tekniikkaa, jolla sitten löydetään ratkaisuja näihin ennallistamisen jälkeisiin ympäristöhaittoihin, että tätä saadaan toteutettua sitten ilman näitä välittömiä vaikutuksia sitten
vesistöön ja ilmastoon. Ja tämmöisillä esityksillä, ja nyt tullaan jo yhteenvetoon, eli nyt nämä rehevät turvekankaat, nämä viljavat suometsät, eli tämmöiset korpikuusikot, niin siellä tämä ojitus on laskenut sitä vedenpinnan tasoa, ja siellä sitten on eniten tätä hiilen vapautumista maaperästä. Sitten tämä, kun puusto huomioidaan, niin suometsät toimivat kuitenkin hiilinieluna. Ja tätä kasvihuonekaasupäästöjä ja vesistökuormituksia voidaan minimoida niin tällä pohjaveden pinnan säätelyllä. Ja siinä on tapan vaihtoehtona sitten on jatkuvapeitteinen kasvatus. Käytetään myös terviä peitteinen metsän kasvatus, jossa johon ei sisälly laajoja avohakkuita eikä maanmuokkauksia, vaan hyödynnetään sitä alikasvosta ja olemassa olevaa eri rakenteisuutta, haihduttavaa puustoa, ja siinä vedenpinnan säätelyssä ja hakkuita tehdään sitten poimintahakkuin ja pienaukkohakkuin ja pienialaisen kaistalle hakkuin, jolloin uudistuminen pohjautuu sitten tämmöiseen luontaiseen uudistumiseen ja olemassa olevaa alikasvusta ja eri rakenteisuutta hyödyntäen sekä uuden taimittumisen kautta. Ja tällä tuhkalannoituksella voidaan sitten vahvistaa tätä puuston kasvua ja hiilen sidontaa ja samalla myös sitä vedenpinnan säätelyä haiduttamista lisäämällä. Ja ennallistaminen on vaihtoehto tämmöiselle puun kasvatukseen soveltumattomien soitten luonnontilaan palauttamiselle, ja siinä tulee kuitenkin toimia harkiten ja hyödyntää asiantuntija-apua. Ja huomiona, että niin kuin tässä oli näitä välittömiä vaikutuksia käytiin läpi, niin useimmissa tapauksissa on hankala saada sitten aikaan nopeita tämmöisiä ilmastoa viilentäviä vaikutuksia. Ja tässä olisi viimeinen dia, ja nyt sitten onko tullut kysymyksiä?